one! Okei, ehkä vähän vaisuu. En tiedä miksi, ehkä ymmärrän, ehkä en. Mut koitetaan toisinpäin. Kun mä huudan Stagana, te huudatte Makvan. Stagana! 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 Huikeeta, hei! Te ootte ollut ihan mielettömiä. Annetaan itsellenne vielä aplodit ennen tätä matsia! Tämä on Ice Skates Fighting 7! Historiallinen kamppailuilta! Nyt aika kiinnittää turvavyöt! Kyllä se, että jos on yhtiöt Stagalan viime, voidaan katsoa, että on hetki, kun on ollut pitkään. Mikään on Suomalaisen kamppailuhistorian merkittävimmän kamppailijan Makvan Mr. Finland Amerikanin yli 30-vuotiseen kamppailuuraan on mahtunut reilut 30 ammattilaisvapaa-ottelua ja yli 1000 painiottelua. Hän pitää hallussaan myös UFC-historian 7. nopeinta tyrmäystä. Somekohuista kehään noussut ja itsensä kuninkaaksi kuunnannut Joni Stagalan Takala jätti Suomen kansaa haalimalla niminsä Pohjoismaiden suurimman kamppailuurheiluorganisaation Ice Skatesin nopeimman tyrmäyksen. 2 voittamatonta ottelijaa Ice Skatesissa, 2 Suomelle kuuluita nimeä häkissä, jossa ei ole piilopaikkaa. Stagalalla on mahdollisuus tehdä uransa suurin temppu ja hiljentää pihaajat lopullisesti. Makvanilla panokset ovat vieläkin järkälemäisemmät. Vaakalaudalla ovat maine ja kunnia ja asema yhtenä Suomen historian parhaimmista kamppailuurheilijoista. Lauantaina toinen jatkaa tarinaansa ja toisen aikakausi päättyy. joku heitti tällaisen huurliikkeen, mä en sitä operaatiossa voi alkaa minusta selviä akamista. Mä tein tälle koko yhteiskunnalle palveluksen ja mä tuun ja vedän sua turvaan. Äläkä vertaa mua mihinkään ihminen, mikä urheilija. Toivottavasti, että mä oon juossut kesällä paljon. Ja sit tulee kaveri, joka on treenannut vuoden. Kukaan tästä pöydästä ei pysty siihen mitä minä. Ei kukaan. Ja se vertaa itseään sua. Niin on se loukkaa. Pyytäkää mallia! Pyytäkää mallia! Pyytäkää mallia! Ei pyytä pitsiätä! Pyytäkää mallia tällä nyt! Mallia! Vittu tuo ikinä mun alla ja tämmöis menee. Vahva läpikäyjä. Se on pitänyt kulkukäyttäjä muistissa. Sanoin vasta kyllä päässä. Se on yleensä rauhallinen työ. Jos sä astut niin varpailla, niin mä oon se ihminen. Makvanissa on 2 puolta. Mulla on nähty julkisuudessa hyvin pieni osa Makvanin ja Makvanin version ja Makvanin elämää. Se on kovin negatiivinen pieni osa siitä. Se miten mä oon ottanut Makvanin, miten mä oon, niin Makvan on hyvin rakastava, hyvä sydäminen, suuri sydäminen isä, jolla on tärkeät perheläheiset ja valmennettava. Ja jokainen ottelu, mikä hänen tulee, nousee ikään kuin ykköstähdeksi siksi aikaa. Sitten se Makvanin toinen puoli asia on se, että silloin kun se ottelu on tulossa, niin se luonne muuttuu. Näistä tulee kovempi, määrätietoisempi ja sieltä tulee esiin semmoinen armoton taistelija, kamppailija, sopuri, joka ei pelkää, joka menee voittamaan. Hän ei anna tilaa sille häviölle tai toiselle vaihtoehdolle. Ja Stagala tulee näkemään tänne Makvanin, sen pelottoman, armottoman taistelijan. Niin Stagalan kannattaa olla psyykkisesti ja fyysisesti hyvin valmista. Treenaa siis ihan älyttömän kovaa tällä hetkellä. Ihmiset ei tiedäkään, miten komentointissa on kovaa. Joka ikinen treeni on näkään sellainen kaupassa. Joni on ihan täykkärin kanssa kunnossa, että Joni on oikeasti treenannut kovaa, että se oli tuossa, no eilenkin vedettiin intervalleja, niin se oli tuloksen, mutta tänään oli oksentumassa, niin kyllä mä uskon, että jos Joni menee Makuun vastaan, niin Maku kun pääsee oksentelee tuonne kehään. Mä oon mennyt jo monista tämänhetkisen nyrkkeilyskontyyppistä. On se kyllä aika lähellä siellä hengittänyt pikkuja niskaan, ei siinä. Kyllä se on se kunnossa. Mä oon huippulainen. Mä oon aina halunnut uniikkiyksilö. Ja nyt vasta nyrkkeilyurheilulla on alkanut, mä sanon oikein kunnon valmennuksen.
Vaikka en vaihtanut pikajuoksua tausta, niin mä olisin kumminkin Joni Vaalisuuden kädessä. Kertoo matkani Kuusta lähtien siellä huomattavasti nuoremmat aikuiset ei pärjää uutta elämää. Ei fyysisesti eikä taidollisesti. Jos ei joku luulee, että tämä on joku pelleiluottelu tai että sovittu ottelu, niin te olette ehdi tosi hukassa, koska mä en tuota kulmakaan mennessä. Se on oikeasti arvostettua piirissä. Sä oot hyvä fire ja mä toivon, että musta tulee joskus vähintään hyvä fire. Tää on ainoa veli, ei mulla sellaista henkilökohtaista vihaa häntä kohtaan, mutta en mä tule antamaan myöskään vääränlaista kuvaa siitä, että millainen on ammattilaiskamppailija. Mä oon täysin keskittynyt tähän otteluun, mä en tätä kaiken muun ulkopuolella. Nyt mä menen mitään muuta. Kun fokus on pelkästään treeneissä ja kaikki mennään niin treenineille, oli sitten Häitä tai Julia, niin jos ei se oli treeneihin, niin silloin ne jää välistä. Jos tää matsi järjestettäisiin edes muutama kuukautta myöhemmin, niin tässä on myös mitään. Ei mitään. Ottaisi sieltä, missä on joku. Tän ottelun loppua ei päädy tuolle. Se on virhe, sun päättää. Se on sanonut sillä olisi tyynnyt kädessä. Kun hän ei halua mitään tyynyiskyä, niin vedetään sitä oikeasti kokeillaan. Ja jos mä sanon Olisiko se valmis ottaa 8 vuosia? Olisiko Ihan 6 erän matsi ilman painosarjaa ja 8 vuosia. Mä varmistan molemmille kädet olette raattamassa. Tämä oli mullekin iso yllätys, että sopimuksen allekirjoituksen jälkeen molemmat suosta ottelee 8 vuosia hanskoilla 6 erän matsia ilman painosarjaa. Ja nämä muutokset voi tehdä tästä matsista todellisen sodan. 6 erää on pitkä aika, mutta mä oon treenannut mun kuntoa oikeastaan kaikista eniten, niin se tulee olemaan vahvistumassa. Mä oon kauppaillut mun koko ikäni. Stagala ei ole yhtä nopea kuin minä. Se ei ole yhtä vahva kuin minä. Sen kunto ei ole yhtä hyvä kuin mulla. Sillä ei ole pelisilmää. Sillä ei ole kestävyyttä, eikä myöskään luonnetta tähän hommiin. Mä oon joka ikisellä osa-alueella häntä paremmin. Tää on oikeastaan aika uhkarohkeen mun. Mä lähden 2 vuosina. Ei 2 vuosina. Stagala ei ole aika tippua otella vuosia veteraania vastaan, mutta joutunut myös täytyy ei mennä. Niin mä oon sitä mieltä kyllä, koska mä oon tehnyt muissa asioissa paljon. Mä oon tehnyt osaa kunniakkaasti. Tässä on samat sanat kuin voi. Likainen jätkä. Mä saisin kasvaa syypäriä, että mä yleensä ilmaisun parasta siitä. Sun soittaa aina, pelaamaan pitää olla se myydys, se on kohta aivoja, se silläkin on rajat. Trash talkin osalla, niin siis näissä presseissä, se on vaan taito, mitä mulla on aina ollut. Ja mä oon sanonut, että ärsyttää ihmisiä. Mä tavallaan lähtin alkuun siitä. Mä tiedän, että se on mun vahvuus. Niin mä viimeisen ottanut oikeesti hyvän kautta. Miltä sä luulet? En luulettaa aina. Paras juttu on tässä se, että sitten me ratkaistaan monen asian sulla häkissä. Siihen se sun soittosi tuntuu. Ei tää tunnu menee täysin edelle kuitenkaan. Tää tulee päättyy keskeytykseen. Tulee ensimmäinen javu puolustuu enää. Takavattava, mikä vittu täällä tapahtuu. Mistäkin on mun aina ollut. Aina. Kaikki puheet loppuu, on tekoja aina. Te ei ihan oikeesti näette, miksi mä oon nyt. Ennemmin tai myöhemmin kaikki purkautuu. Ei sitä tapahtuu mitään. Se mitä on päällä. Kyllä suunnitelma kyllä uutisi.
Tulee enemmän vielä, että Stagalla